Tervetuloa! Tämä on Elisa Studio. Helsingin keskustan Lasipalatsissa sijaitseva ainutlaatuinen kohtaamispaikka, jonne haluamme toivottaa teidät lämpimästi tervetulleeksi. Studiossa tapahtuu koko ajan. Täällä kävijöille tarjotaan näköalapaikka uusiin palveluihin. Tänne voi tulla kokeilemaan, viihtymään, hoitamaan omia asioitaan tai ihan vaan relaamaan. Elisa Studiossa kävijät saavat itse kokeilla ja tutustua Elisan monipuolisiin palveluihin. Istu vaikka sohvalle ja kokeile itse Elisan viihdepalvelua. Se on palvelu, joka tuo nopean laajakaistayhteyden, videovuokraamon ja television sun omalle kotisohvalle. Voit myös katsoa, miten helppo ja vaivaton turvapalvelu Elisa Vahti tuo mielenrauhaa sinunkin arkeesi. Samalla voit hoitaa kaikki liittymäasiasi ja kysyä asiantuntijoilta tarvitsemiasi neuvoja. Tänne voi tulla myös rentoutumaan. Istu hetkeksi, lataa puhelimesi akku, kuuntele musiikkia tai vaikka surffaile rauhassa. Studio on Elisalle uudenlainen mahdollisuus asiakaspalveluun ja asiakkaiden kohtaamiseen. Tervetuloa tutustumaan.